Arvaatko, mitä autoja on pysäköity talliin? Tämä on rekan nuppi. Jos kiinnitämme siihen ison säiliövaunun, siitä tulee säiliörekka. Se vie bensaa bensa-asemalle. Säiliörekka täyttää valtavat maanalaiset tankit. Niistä bensa nousee ylös tankattavaksi autoihin. Mitäs muuta tallissa on? Punainen avoauto. Avoautossa ei ole kattoa. Sillä ei kannata ajaa pakkasella. Oi, parkkipaikan hissi on rikki. Poliisi tutkii, mitä on tapahtunut. Helikopteri löysi rikkinäisen hissin. Oi, tulipalo syttyy. Paloauto, auta! Paloauto on valmis töihin. Tässä ovat tikkaat. Kaikki palomiesten työkalut ovat paikoillaan. Katolla on vesitykki. Ja nämä ovat vilkut. Mennäänpä sammuttamaan tulipalo. Tulipalo on sammutettu. Avoauto, tulehan ulos. Parempi laittaa stop-merkki, ettei kukaan tule sisälle ennen kuin hissi on korjattu.